Täälläköhän lopuksi päästään varsinaiseen teemaan, eli B-Fuel-järjestelmän toimimiseen. Ja tässä C6 on sellainen systeemi, että BRC:n valmistama laitteisto syöttää tämmöstä propaani-butaaniseosta vaihtelevilla seossuhteilla tonne moottoriin silloin kun sitä kaasua löytyy. Startissa aina käytetään bensaa ja sen jälkeen kun moottori lämpiää tuommoiseen 50 celsiukseen suurin piirtein, niin vaihdetaan kaasu. Ja täältä sakastin puolelta sitä koko kaasujärjestelmää ei näe mistään muusta kuin tuosta pikkusesta vempeleestä tuossa sytsän vieressä. Mä oon nyt sinne laittanut 40 litraa kaasua ja olen nyt sillä ajellut 241 kilometriä tässä vaiheessa, miinus ne startit sillä bensalla, ja se nyt vilikuttaa sitä viimeistä toloppaa, mikä tarkoittaa, että siellä on vielä semmonen ehkä 10 litraa sitä kaasua jäljellä. Se tekee sen kaasun keskikulutuksi tällä meikäläisen liikennöillä sellaisen noin karkeasti niin 12-13 litraa satasella, eli noin 3 litraa runsaammin kuin normaalisti olisi tämä moottori bensaa. Se kaasu maksaa kuitenkin 47 senttiä litraa, eli vajaa puolet siitä bensalitraa hinnasta. Eli toisin sanottuna tällä järjestelmällä, jos nyt hintaan ilkiää kukkaa C6 kanssa aatellakaan sille kilometrille, niin polttoaineen puolesta niin halvempaa kuin dieseli C6 ajelu. Ja tässä säilyy se bensakoneen hienostuneisuus kuitenkin. Tässä ei kuulu mitään dieselin räkytyksiä eikä rökytyksiä pienessäkään vauhdissa. Ja sellainen jännä detalji, että se kone itse asiassa pikkasen hiljenee sillä kaasulla tuolla tyhjäkäynnin tuntumassa, vaikka se on varsin hiljainen tietysti muutenkin tämä bensakone. Sehän johtuu siitä, että se palonopeus on tässä pienempi tällä kaasulla kuin bensalla, niin se tavallaan lempeämmin palaa. Huipputehosta saattaa joku 5, ehkä 10 kilowattia puuttua, mutta mitäs väliä sillä tällä autolla on? Ei mitään. No katsellaan nyt sitten vähän tuonne mittariston puolelle, elikkä nyt kun katsotaan hetkellistä kulutusta tässä vehkeessä, niin nyt mennään tuommoista 90 noin karkeasti. Ja tää väittää, että 9,5 litraa olisi nyt sitten kulutus. Se ei kuitenkaan synkkaa ihan suoraan siihen kaasun kulutukseen. Muistakaa, nyt mennään kaasulla. Ja se kaasujärjestelmän tietsikka käyttää hyväkseen nyt sitten sitä bensamoottorin tietsikkaa siten, että se bensamoottorin se EKU vieläkin luulee ruskuttelensa bensaa sille sylintereihin, ja sen kartan mukaan siinä nyt menisi bensaa 10 litraa 90, kun siinä tosiasiassa menee sitä kaasua suurin piirtein saman verran tai ehkä vähän runsaamminkin. Täytyy joskus vielä palata siihen dynamiikkaan näiden kahden EKU välillä syvällisemmin ja tarkemminkin, mutta nyt oli tässä ideana antaa vähän tämmösiä ensikäden tuntumia. No nyt tehdään se temppu, että kytketään tää kaasujärjestelmä pois päältä. Ja sehän tapahtuu painasemalla nappulaa tuosta. Pip. No ja nyt ollaan transition vaiheessa, oranssi valo palaa. Ja nyt siinä palaa se punainen valo, mikä tarkoittaa, että nyt mennään puhtaasti bensalla. Minkäänlaista nykäystä tai minkäänlaista edes niinku pientä nyökkäystä siinä, kun se vaihto kaasulta bensalle, niin ei havaittu. No mites toisinpäin? Pannaan taas kaasu päälle.